Morjesta ja tervetuloa seuraamaan Voimaa etsimässä sarjaa ja kakkosjaksoa siitä. Tänään paneudutaan vähän kyykkypaikalla jo valmiiksi. Katsotaan mitä kyykky vaatii kisateknisesti, että se menee läpi sitten tuomareille siinä kilpailutilanteessa, käydään sitä läpi. Mutta alkuun viime jaksosta, siitä ekasta jaksosta, mitä tehtiin tätä Voimaa etsimässä sarjaa, niin tulikin kysymystä, että mikä on mun paino ja missä painoluokassa mä oon kilpaillut ja mikä on nykyinen painoluokka ja mitä on omia ennätyksiä. Niin mä ajattelin, että ihan nopsaa tästä käydään vähän läpi sitä, että mä oon aikaisemmin kilpaillut 7-4 painoluokassa ja siellä mulla on kovin tulos kyykyssä 165 kiloa kilpailussa otettu 2019 vuonna ja 2021 mä oon salilla ottanut 75 kilon painoisena 202,5 kyykyn. Ja siinä on mun kovimmat tulokset kyykkyyn. Ja käydään näitä yksitellen vähän läpi, että penkkiin sitten siinä jaksossa, kun katsotaan penkkitekniikkaa ja miten se kisoissa menee läpi, niin katsotaan noita enkkoja, mitä on penkissä tehnyt. Ja sama maastavedon osalta sitten maastavetojaksoon sitten. Aiheesta vähän toiseen 13.4. eli mennyt jo. Kävin Lopella klassisen penkkipunneruskilpailut. Siellä mä nostin alle 66 sarjaan. 3 nostoa. Kaikki 3 valkoisella läpitte. Eka nosto 105 kiloa. Se oli SM-tulos raja, eli oikeuttaa mut kilpailemaan ensi vuoden SM-kisoissa klassisessa penkissä. Kakkosnostoon laitettiin 115 kiloa, se läpi, ja viimeiseen nostoon 122,5 kiloa, ja sekin meni 3 valkoisella läpitte. Mun oma paino oli 64,95 kiloa, ja toi 122,5 kilon nosto oikeutti mut koko Suomessa tällä hetkellä klassisen penkin alle 66-sarjan miesten avoimen luokan rank 4 sijaan. Siitä on hyvä lähteä parantaa sitten ensi vuoden alkuun SM-kisoihin ja toivottavasti sielläkin sit pystyttäisiin taistelemaan mitallisijoista ihan tasaväkisesti kaikkien muiden kovien nostajien kanssa. Ja Jussin penkkareihin oli semmonen, mitkä tosiaan just äsken puhuin, niin niihin 6 viikossa tiputin 6 kiloa painoa. Se oli ihan hyvä homma, että mahduin sarjaan ja voimatasot ei siitä kärsinyt. Nyt on paino pysynyt siinä noin 66 kilo hujakoilla ja 18.5. lähdetään Malmille nostamaan voimannostoa ja siellä tavoittelemaan joulukuulle niitä klassisen voimannoston tulosrajoja sitten, mikä on alle 66 kilon sarjaan 485 kiloa yhteistulos. Te voitte vaikka vähän nyt siellä kommenttikenttää miettiä ja veikata, millaisen yhteistuloksen mä tuun tekemään alle 66 kilosina 18.5. Malmilla. Katsotaan, kuka pääsee lähemmäksi. Mut sen pidemmittä puheitta lähdetään kattoon kyykkyyn nyt se suoritus, mikä on kisasuoritus, miten sun pitää olla siinä, miten sun pitää kyykätä, kuinka syvä se on, millaiset on komennot, mitä tuomari antaa, mitkä on hylkäämiseen johtavia perusteita. Kyykyssä ei ole paljon sääntöjä, mutta kyllä mä sanon, se on varmaan ehkä se jännittävin laji kaikista. Sä aloitat sillä. Ja jos et sä saa siitä tulosta, niin sä lähdet tulos kisoista. Se on hyvin selkeä. Mutta lähdetään kattoon tosiaan nyt tää kyykky. No niin, eli nyt ollaan siinä tilanteessa, että ollaan siinä kyykkylavalla ja pitäisi tietää, että miten me nostetaan kilpaa tuomareittees ja mitä vaatii hyväksyttyä nostoa. Käydään vähän läpi niitä asioita, mitä nyt ihan perussettiä, mitä pitää tietää, olla, tuomari kommentoi. Lähdetään ihan siitä, että sä haluat saada sen tangon niskaan. Sä voit ottaa tangosta kiinni, mistä vaan kohtaa, sisempien laakerointien sisäpuolelta. Sä voit ottaa vaikka tästä ihan kapealta kiinni tai ihan laakeroinneista kiinni. Ei ole merkitystä. Pääasia, että ne kädet on tässä ja pysyy tangossa kiinni noston loppuun asti. Kun sä oot laittanut kädet kiinni,
Seuraava homma sul on käydä poimimassa se tanko niskaan, ottaa askeleet taaksepäin, ottaa alkuasento, mikä on mahdollisimman liikkumaton pystyssä. Siinä on pieni poikkeama sallittu, mutta polvien pitää olla lukittuna. Sulla on 5 sekuntia aikaa ottaa tämä alkuasento. Jos ei sulla ole sitä, tuomari näyttää käsimerkillä ja replace-komennolla, jos sun pitää turvallisuussyystä tuoda tanko takaisin telineeseen. Jos sä saat sen alkuasennon niin, että sä oot liikkumatta, mahdollisimman pystyssä, polvet lukittuina, niin tuomari antaa sulle komennon kyykätä ja se komento tulee käsimerkillä ja sanalla squat. Käsimerkki on alaspäin, eli tapahtuu näin, squat. Jolloin sä aloitat sun kyykyn, sä käyt alhaalla, riittävän sylvällä. Se riittävä syvyys katsotaan reiden yläpinta lonkkanivelen kohdalta. Pitää käydä alempana kuin polven ylinkohta. Mutta tosiaan kun siellä on saatu se komento squat, käyty alhaalla, tultu ylös, siinä ylhäällä otetaan samalla lailla liikkumaton pystyasento, samalla lailla pieni poikkeama. Siinä sallitaan polvet lukettoina. Kun se on saavutettu ylhäällä, tuomari antaa komennon rack ja näyttää käsimerkin itseensä päin. Merkiksi siitä, että vie tankotelineeseen. Sun pitää viedä se tankotelineeseen, sä et voi jättää sitä varmistajien vastuulle, vaan siinä kohtaa kun se on telineessä, sä voit vasta päästää siitä irti. Mä tästä nopea otan tällä painolla 1 suorituksen ja puhun vähän siinä samalla. Sitten lisätään vähän rautaa, mennään vähän ylöspäin, ei mennä todellakaan mihinkään hurjiin rautoihin tänään kun mä puhun samalla, mutta kuvataan, että miten sitä tehdään, vähän sitä, että saadaan, että mikä on riittävä syvyys ja kaikki muut siihen sit kanssa. Semmoinen, mikä tässä tulee kans vielä mieleen, niin on kyykyssä hylkäämisen perusteet. Miten tuomari voi hylätä sun kyykyn? Siellä on hylkäysperusteina on esimerkiksi se, että sä et kuuntele päätuomarin antamia komentoja. Squat, rack. Sä lähet kyykkään ennen sitä, sä viet tangon telineeseen ennen räkkikomentoa. Esimerkiksi siinä, kun sä oot käynyt siellä alhaalla, siellä tulee kaksoispomppu. Sä et saa sellaista tehdä. Myös siinä kohtaa, kun sä oot mennyt alas ja lähtenyt tuleen ylös, se tanko ei enää ylöstuonnin aikana saa laskea ja lähteä uudestaan nousemaan. Nämä on esimerkiksi hylkäämiseen johtavia syitä. Mutta käydään näitä läpi, kuvataan näitä asioita ja toivottavasti te kaikki pääsitte selville, että millaisella suorituksella Suomen Voimannostoliitossa tai ylipäätään IPF:ssä niin kyykky saadaan meneen kisatilanteessa läpi. Mut nyt vyö kiinni, katsotaan kerran tosta noin. Mä sanon itselle komennot ja pyrin tekemään mallisuorituksen. Noin, eli tanko selkään. Otetaan se irti. Askeleet taakke. Mahdollisimman pystyasento. Polvit lukittuina. Tuomarilta tulee komento squat. Sä käyt riittävässä syvyydessä, tuut ylös, otat samanlaisen pystyn asennon ja saat komennon rack. Viet painon telineeseen. Ja se oli siinä. Ei ole sen vaikeampi homma. Kisatilanteessa totta kai siellä voi olla vähän ehkä paineita, saakko se rauda ylös ja siellä on yleisö, mutta ei muuta kuin harjoittelemaan. Noniin, nyt on kyykätty, käyty läpi kisan olevat asiat kyykyssä, kuinka se saadaan menee läpi, komennot, syvyydet, hylkäämisperusteet. Käydään nopsaa tässä vähän pointit vielä läpi, että miten homma meni kyykyssä. Eli tanko niskaan, stepit taakke,
otat sen alkuasennon, saat tuomarilta komennon squat, teet sen kyykyn, tuut ylös, otat saman asennon kuin oli alkuun, saat tuomarilta komennon rack, palautat sen tangon siihen ja se oli siinä. Ja hylkäämiseen johtavat perusteet nyt selkeästi on se, että sä et kuuntele päätuomarin käskyjä, squat ja rack. Sä lähdet kyykkää aikaisemmin, sä tuot tangon aikaisemmin telineeseen. Se, että sä et käy riittävän syvällä, tai sitten se, että sä teet siellä pohjassa kaksoispompun. Siinä kohtaa, kun sä oot tuomassa tankoa ylös, tuleekin alaspäin suuntautunut liike, ja sen jälkeen se lähtee takaisin ylös. Ne on hylkäämiseen johtavia perusteet. On muutamia muitakin, mutta niitä nyt oli ihan turha käydä läpi. Noi on ne yleisimmät, mitä siinä tapahtuu. Myös Suomen Voimannostoliiton säännöstöstä pystyy käydä jokainen näitä lukemaan. Ja jos tulee se, meiltä voi kysyä, jos tulee kyykystä nyt kysyttävää lisää, niin mä kerron sit lisää sitä mukaan. Pistäkää kommenttia. Jos nyt muutenkin tulee kyykystä, mitä te haluaisitte tietää kyykystä, tai esimerkiksi, että miten mä harjoittelen, että mitä voidaan käyttää keinoina tietyssä kohtaa kyykkyä tai näin, niin laittakaa kysymyksiä kommenttiin. Ja ensi kerralla sitten käydään penkki läpi. Mennään siinä järjestyksessä, kun nämä menee kisoissakin, että kyykky, penkki, veto. Eli ensi videossa sitten käydään läpi penkki ja siihen mennessä on käyty nämä Malmilla olevat klassisen voimannoston kisat, mihin mä osallistun 18.5. Käydään vähän läpi sitä, että miten mun meni siellä, mitkä oli mun tulokset siellä ja katsotaan riittääkö se siihen tulosrajaan 485 kiloa, millä saa sit lunastettua paikan klassisen voiman SM-kisoihin joulukuulle Hämeenlinnaan. Mutta ei muuta kuin sitä kohti palataan seuraavassa jaksossa. Moro!